Moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Yllätys, yllätys. Tuvakki vihreät taas keskustankaan nokkasilla. Kreikassa olevat lapset hiertävät hallituspuolueiden välejä. Keskusta on vihreät tukkanuottasilla. Hallituspuolueet keskusta ja vihreät ovat eri mieltä siitä, mitä hallituksen iltakoulussa on puhuttu ja sovittu. Yle kertoi tiistaina sisäministeri Maria Ohisalon tuvakki-aivovamma haluavan, että Suomi ottaa vastaan perheettömiä alaikäisiä turvapaikanhakijoita Kreikassa olevilta pakolaisleireiltä. Väärin, ei tarvita. Vitun terroristi ja aivottomat vitu aivovammaiset on sinne vienyt lapsensa, niin pitäkööt siellä. Tiedä kuinka vitu pahasti niitäkin on jo vitu aivopestyssä jo. Sisäministeriöllä on tehty pyyntö selvittää asiaa. Me olemme tehneet työn ja sinänsä meillä on valmius vastaanottaa näitä lapsia vaikeasta asemasta ja pyrkiä auttamaan heitä Ohisalon Ylelle. Hallituspuolueet antoivat keskeisestä kommunikaatiosta hieman erikoisen kuvan, kun puolustusministeri Antti Kaikkonen keskusta sanoi keskiviikkona eduskunnassa, että Ohisalon avaus tuli hivenen yllättäen. Hallituksella ei ole asiasta neuvottelua päällä. Varmaan Ohisalo jossain vaiheessa tuo tämän asian käsittelyyn. Kaikkonen sanoi toimittajille eduskunnassa. Vihreiden eduskuntaryhmän puheenjohtaja Emma Karin mukaan asia ei ole voinut tulla yllätyksenä keskustalle. Esitys Kreikan leirillä olevien lasten auttamisesta ei voi olla yllätys, koska asia on käsitelty hallituksen iltakoulussa. Iltakoulun pohjalta sisäministeriö on asiaa valmistellut, Karit viittasi keskiviikkona. Keskustan puheenjohtaja Katri Kulmuni tai eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Kurvinen eivät ole kommentoineet asiaa julkisuudessa. Mikko Kärnä. Ohisalo pitäisi keskittyä kotimaan asioihin. Ja 100% fakta. Keskustan kansanedustaja Mikko Kärnä kehottaa ministeri Ohisaloa keskittymään hallitusohjelman toteuttamiseen. On tietysti hyvä, että ministeri tuo erilaisia asioita hallituksen pohdittavaksi, mutta ne eivät tule johtamaan toimenpiteisiin, ellei hallitusohjelmassa yhdessä sopimaamme kokonaisuutta toteuteta, Kärnä sanoi tiedotteessa. Hallitusohjelma tulee kaikissa aina ensin. Sisäministerin tittelinkin puolestaan kertoo, että ensisijaisesti pitäisi keskittyä kotimaan asioihin. Kärnä kuitenkin kiittää Ohisaloa vihreiden hallitusohjelman mukaisen kirjausten toteuttamisesta, vaikka näistä asioista vihreät eivät ole hänen mukaansa olekaan julkisuuteen juuri viestineet. Toimme esimerkiksi yhdessä hallitusneuvottelussa, että Suomi tulee tehostamaan maassa laittomien oleskelujen ulkomaalaisten palauttamista. Oikein. Hän onkin tapahtunut jo ja viime vuoden palautimme kotimaansa ennätysmäärän laittomasti täällä olevia. Samalla olemme jatkaneet niin sanottu pakkopalautuksia, esimerkiksi Afganistan ja myös palautukset Irakiin rullaavat nyt normaalisti viime marraskuusta pienen tauon jälkeen, Kärnä sanoi. Nämä ovat tärkeitä asioita, sillä tehokkaat palautukset kuuluvat toimimaan turvapaikkaprosessiin. Olisi hyvin tärkeää, että ministeri viestisi julkisesti myös näistä asioista, vaikka ne saattavatkin olla tiettyjen vihreiden kannattajien kannalta kiusallisia. Aina oli laittanut aikaisemmin tuohon otsikkoon orpolapset lainausmerkeissä. Mutta katsokaa nyt, mitä ne on tehnyt siellä niille lapsille. Työtävät aivot. Jäähdyttävä ISIS-oppikirja opettaa lapsia itsemurhapommittajiksi iskemällä kotisaarella ideologiaan vääntyneissä harjoituksissa. Militantit ovat aivopesuissa lapsia muuttamaan heidät tappajiksi ja lapsisotilaiksi, jotka tunnetaan nimellä kalifaatin pennut. ISIS-koulukirjojen jäähdytys paljastaa, kuinka terroriryhmä opettaa pienille lapsille itsemurhapommittajilla. Puolustetaan aivopesussa tekeviä lapsia muuttamaan heidät tappajiksi ja lapsisotilaiksi, joita kutsutaan kalifaatin pojiksi. Yhdessä koulukirjassa! Mitä? Ei todellakaan näin. Yhdessä koulukirjassa lapsilla opetetaan laskea aseilla ja ampumatarvikkeilla. Heille osoitetaan myös, kuinka muotoilla lauseilla arabiaksi käyttämällä häiritsee esimerkiksi, kuten jihadisti räjäyttää itse Allahin puolesta. Ja sitten nämä aivovammaiset suvakit haluaa näitä tänne Suomeen. Koulun oppikirjat paljastavat ISISin sairaat pyrkimykset vakuuttaa lapset muuttamaan jihadeiksi lyömällä heidät radikaali ideologiansa kotiin. Lapsia opetetaan lukemaan ja toistamalla lauseita, kuten uskottomien ei uskovien ruumis täyttää kadut. Heille kerrotaan, kuinka mujahideen jihadiset taistelevat luopioita ihmisiä, jotka ovat tahallisesti luopuneet uskonnostaan. Koululaisia opetetaan myös lukemaan arabiaa kuulemalla taistelukentällä taistelivia militantteja. Yksi esimerkistä kuuluu kalifaatin sotilaat suuntautua taistelukentälle. Väkivaltaisen ja uskonnollisen kuvien väitetään romahtavan yhä enemmän oppilaisiin, kun ISIS menettää maansa Irakissa ja Syyriassa. Lapset esitetään säännöllisesti myös järkyttävissä ISIS-propagandavideoissa mukaan lukee kymmeniä teloituksia.
Yhdessä leikkiessä 5 lasta, joista yhden sanotaan olevan kotoisin Isosta Britanniasta, nähdään ampuvan oransseja jumpsuit päällystettyjä vankeja päähän. Yksi erityinen kauhistuvideo, joka julkaistiin viime vuoden heinäkuussa, kuvaa lapsia, jotka teloittavat 25 syyrialaista sotilasta. ISIS on kannustanut kalifaatin poikien koulutus sen jälkeen, kun se alkoi saada lisää asemaa Irakissa ja Syyriassa vuonna 2014. Ymmärrettävänä on, että 10 vuodella ikäiset lapset käyvät läpi tiukan sotilaskoulutuksen indoktrionionin. Koulutusta kuvattu propagandavideot osoittavat, että lapset oppivat ottamaan panttivankia, toimimaan ampumaan ja osallistumaan väkivaltaan, mutta lapsia käytetään tykkireuhana, kun kuolemaan kuultiin paha imperiumi murenee. وسوف ترى بعطر ديارك تكون المعارك لأجل دمارك حسام برا مشينا بسمر لجز ونحر بسكين ثأر سمت من أرى بأشباح ليل وفتيان